Moikka Juho. No moro Jukka. Eikö se ole aika jännää pelata uutta peliä? On oikein mukavaa. Ikinä et ole pelannut mitään uutta peliä? Ei. En, siis voin ihan rehellisesti sanoa, että en ole tähän päivään mennessä näin uutta peliä vielä pelannut. Pelihan on The Division. Ubisoftin hyvin pitkään odotettu. Tuo pari vuotta sitten Unknown sattui tuleva räiskintäpeli, joka vaikuttaa ihan hyvältä. Kyllä joo, mäkin ihan tykkäsin, että se on ihan kiva, että tässä mun mielestä aika hyvin on löydetty se sellainen tasapaino tuollaisessa niin taktisen ja tällaisen toiminnallisen välimaastossa. Mm. Eihän tämä nyt sillä lailla niin hirveän taktinen ole, mutta ihan sellaista mukavaa rymistelyä. Mukavaa rymistelyä, kyllä. Oli silloin kun se ekan kerran esiteltiin E3, niin silloin odoteltiin. Silloin se teki ihan hyvän vaikutuksen, mutta sitten kun sitä on siirtynyt eteenpäin ja sitä on messuilta toiselle esitelty uusilla trailereilla, niin pikkusen pelotti se, että mitä tästä tulee ja onko peli kadottanut se mielenkiintoisen ja odottaako sitä enää kukaan. Miltä tuntuu, että kadottaako tätä odottaa? Tuohon ei kyllä oikein vielä siis ihan näillä näytöillä oikein pysty vastaamaan ehkä, mutta ihan mukava, että on kyllä sillä lailla pelata ja tämä setupi on tässä tosi mielenkiintoinen. Katsotaan, jos voi vähän tuolta vaikka mikkiasetuksia muistaa. No ihan hyviltähän noin näyttää. Joo. Tosiaan peli sijoittuu siihen, kun on pikkusen bakteereja päässyt valloilleen Amerikassa ja ehkä muuallakin, mutta nyt ollaan New Yorkissa ja New Yorkissa oleva New Yorkin keskusta on eristetty. Siellä on kunnon karanteenialue, jossa on laki ja järjestys romahtanut, niin kuin muutamassa muussakin pelissä joskus aikaisemmin. Ja armeija ei voi tilanteelle mitään, joten jos armeija ei kykene mihinkään, poliisi ei kykene mihinkään, kansalliskaartti ei kykene mihinkään, niin mihinkäs me sitten luotamme? Tom Clancyin ja kansalaisiin, joilla on aseita. Kyllä. Kaupungin kaduilla toimii kaiken näköisiä jengejä, faktioita, mitkä ovat ottaneet paikat haltuunsa ja opet tekevät siellä, mitä tekevät, yleensä keskimäärin pahoja asioita, mutta pelaaja on hyvissä porukkaa, jolla on vähän tätä hallituksen tukea ja sitten mennään puhdistamaan maailma pahasta. Eikö se ole aika siistiä ja perinteistä? Ja sen myötä sitten mentiin tonne ja putsattiin paikkoja alkuun ihan onnistuneesti. Kyllä joo, ja siinä voimiemme tunnossa sitten verkkopeliä, mutta siellä nyt ei sitten ihan niin hyvin kyllä pärjätty. Joo, peli on tosiaan sekä yksin peli että monin peli, ja siinä on sekä kolme eri päätarinaa, jotka haarautuu eri suuntiin, menevät minne menevätkään, ja pelaajat voivat itse valita, miten he tarinaa aukovat ja miten he menevät. New York on avoin maailma, siellä voi toukuta ja liikkua, mennä minnekä haluaa ja kuolla ihan vapaasti, jos menee jonnekin liian kovien tyyppien luokse. No AI:ta vasta oli ihan kiva tapella kuuppina, homma toimi. Ei ole, oli haastavaa, mutta ei ihan silleen liian tappovaikeeta. Tosiaan sitten kun mennään New Yorkin oikein keskustaa, jossa on The Dark Zone. Joo, Dark Zone, ja siellä sitten on tulivapaa, niin sanotusti. Että muut voi taistella vapaasti muita ihmisiä vastaan ja olla ampumatta niitä tai ampua niitä. Totta kai kun siellä on ihmisiä, niin totta kai se menee siihen, että Juho menee ja ampuu jotakuta niistä muista ja sitten ne suuttuu ja sitten kaikki kuuluu. Joo, tämähän oli sellainen aika mielenkiintoinen sosiaalinen testi, että kun aikansa siellä pyöri, ihmiset on neutraaleja toisille, jossain vaiheessa joku painaa liipasinta, se on niin kuin ihan luonnollakin. Joo, siellä himoitaan toisten päänahkoja tai toisten keräämää luuttia ja sullapa oli hyvää tavaraa, kiitoksia niistä. Ja ei kumarreta edessä olevalle ruumiin. Oli aika hyvä, miten se meni semmoiseksi mukavaksi kaaokseksi aika nopeasti, kun ehkä ei ihan sellaiseksi, mikä pelitilan tarkoitus olisi, kun yhtäkkiä kaikki tiimit, kolmen hengen tiimit, rupesi spawnaamaan. Tulivat samasta gateista tänne eristetylle PvP-alueelle ja siinä sitten
meidän osastomme löysi hyvän linnoittautumisnurkan ja teurasti siinä porukkaa aika huolellisesti. Kyllä joo, siinä oli hetken kyllä sellainen, sen yhden 10 minuuttia, niin me päästiin aika hyvin veivaamaan. Joka sitten päättyi siihen, että mä tipuin sen tornin juuren sisälle ja se oli sitten siinä. Secrets. I'm like, wait, you know what? I'll get like one of the, you know, I think maybe what we should also create, one thing is that we create the facials, but now we're also going to create one of those little chips that you put in your ear and then it automatically translates for you. Definitely, definitely. Ja tossa noin on sitten tämä PR-leidi, joka meitä hostaa täällä, että say hi to Finland. Hi Finland. Että tällaista tässä käy. Ei ikinä saa olla rauhassa. You guys are hilarious. Me ollaan kuulemma hauskoja. En usko. I'm gonna leave you with your told them that you don't know what you are talking about. No. Saying we are hilarious. No. Oh, I don't know. That's true. You guys are not hilarious. How could I forget? Joo, siinä oli Ubisoftin Pohjoismaiden PR-vastaava tälle reissuun. Mut niin, mutta ihan sille, jos ajatellaan, jos puretaan pikkusen peliä, no visuaalit, no mitä niistä, ne on mitä on, ne, jonkun mielestä ne on aina paskaa, jonkun mielestä ne on ihan hyvä, äänet toimii, pelattavuus, se toimii ihan hyvin siinä. Tietysti tälle kun nopeasti mennään, sukelletaan peliin kiinni ja yritetään äkkiä oppia systeemit ja eri varusteet, laitteet. Siinähän on se information overflow aika pahasti alkuun. Niin kun tässäkin on aika paljon niin kun modattavaa ja kustomoitavaa, että mihin sä pääset sitten niin kun puuttumaan. Joo, että ei vielä tähän mennessä tässä, ehkä päästään vielä pelaamaan lisääkin, mutta tähän mennessä ei keritty oikein syventyä tähän modaukseen, kraftaukseen, raaka-aineisiin, resursseihin. Tässä on vaikka mitä tuolta voi kerätä. Info, kun kuljetaan kaupungilla, niin sitä löytää informaatiota, tavaraa, uusia tehtäviä. Voi satunnaisesti löytää uusia tehtäviä tai sitten nämä informaatiotyypit antaa tietoa paikoista, minne voi mennä touhuamaan. Mutta väkisihänkin meille nyt vähän on tämmöinen pinnallinen raapasu nyt, mutta se perusmekaniikka, se että kun mennään tonne ja juostaan, kun huomaat, että täällä on muuten tullut ilt. Joo. Minkälaiset vuorokauden ajat täällä sitten lienee? No jaa. Siellä menee joku. Niin tää oli ihan mukava sinänsä, että täällä kaduilla ei ole pelkästään vihollisia, vaan on myös puolueettomia siviilejä. Ei tietoa, mitä tapahtuu, jos niitä rupeaa ammuskelemaan. Joku mulko kuitenkin rupeaa niitäkin kiusaamaan. Okei, täällä kun mennään, liikutaan. Liikkuminen on sinne ihan perushomma. Suojautuminen toimii. Suojasta toiseen voi siirtyä mukavan automaattisesti. Ammuskelu perustasoltaan toimii ihan ok. Lisävarusteet, granaatin heitot, jne. Kyllä se kaikki perusmekaniikka toimii niin kuin pitääkin. Kunhan se vaan löytää napit ja tajuaa, miten homma toimii. Miten äkkiä sä pääsit? No kyllähän sen aika nopeasti niin kuin sisäistään. Toki nyt kun on Gears of Waria tullut aika paljon hakattua, että siinä kumminkin kaikki tehdään yhdellä nappulalla. Tässä on periaatteessa kaksi eri painiketta. Että se vähän niin kuin aluksi sekoittaa, mutta mielestäni kyllä toimii ihan hyvin tuo perussysteemi. Välillä kun on tarpeeksi tiukka kaos ja vihollisia iholla ja muuta, niin sitten tietysti ihmisellä menee pasvat ja napit sekaisin, mutta kyllä se kuitenkin hyvin pelasi. Tämä oli ihan sinänsä mielenkiintoinen, että kun on suojassa, niin ei pysty ampumaan läpi. Luodit ei läpäise suojia. Että jos pelaaja on suojassa, niin se on aina silloin kuitenkin suojassa. Mutta sitten nämä flänkkäykset, sivulta ampumiset, liikkuminen, se tulee siinä vaiheessa arvoon. Että arvo on korkeaan, että kiertää vihollisen sivustaan taakse, yllättää. Joku ampuu sua kaikessa rauhassa pöy ja mä tuun sinne sivuun ja konekiväärillä ammun vyöllisen siihen. Niin kyllähän se nyt
tekee ihan mukavaa yllättää. Toki ne paskiaiset teki sitä minullekin ihan liian monta kertaa. Kyllä joo. Elämä ei ole reilua. Ei edes Tom Clancy maailmassa. Ei. Sitä jo vähän miettimään, no, miten mitä Tom Clancy sanoisi, kun hänen nimeä on käytetty niin monella tavalla jo nykyään herran poistumisen jälkeen. Että... Ja tämähän ei tosiaan perustu mihinkään herran teoksiin, vaan se on aika se mielenkiintoinen kuvio se, että jonkunnäköisen tarinauniversumiin, mutta sitäkään ei ole muuta kuin yhdellä lauseella kuvattua, että miten se sitten... Sinänsä voi ajatella, että jos tämä menestyy, niin tästä tulee sitten uusi Clancy-sarja. Sitten tulee Division, Murmansk, Division, Chicago ja mitä kaikkea mahtaakaan tulla. Niin, sinänsä kuitenkin Clancy-mäinen. Jumalauttajalla tuo taustamelu nousee. Miksi ne on hiljaa? Miksi ne aina meidän puhua rauhassa? No, mutta sinänsä klänsimäinen skenaario kuitenkin, että terrorista ja bakteria-aseita, yhteiskunta romahtaa, taistellaan. Klänsin teemathan nyt yleensä oli sellaisia suurempia, laaja-alaisia poliittisia jännityskuvioita. Tässä nyt nähdään vaan tämmöinen pikkukaistalle yhdestä kaupungista, missä ollaan ja soditaan. Ihan jännä olisi nähdä viipaletta siitä isommasta kokonaisuudesta. Awesome guys that I've come to love so very dearly within the last hours. How many? 18? Something like that. Anyways, there's gonna be lunch in this room in here. Okay. From 1 to 2. And then I'm gonna coordinate the interview schedules and I'll let you know when you will be doing yours. Yeah. Cool. Mm-hmm. Well, enjoy. Yep. Please say something nice about me and the division. Yes. Hei, me saadaan ruokaa. Ja tähän on sitten hyvä lopettaa. Kyllä. Kyllä, lähetys päättyy siihen, että me mennään syömään. Ja se divisioonista tällä kertaa jatketaan kukin omilla tahoillamme isompien juttujen muodossa, mutta kyllä tämä nyt ihan hyvältä vaikuttaa. Mitä tuolla tapahtuu? Siellä menee. Onko se ihminen vai NPC? Kyllä toi taitaa olla NPC. Mä katsotaan, tuleeko sieltä joku sellainen tiekkä tuominosturi. Tuo oli hämmentävä. Mennäs kattoo vielä. Ennen kuin lopetetaan, niin... Tämähän oli hauska yksityiskohta. Tossa on lisää, tossa on tommonen pahis. No minne se granaattijätkä meni? Tonne. No niin, täällähän on siis ihan kunnon melske ja totina. No niin. Päättyköön tarinamme pieneen tulitaisteluun. Jumalaten. Hei, paskiaiset. Mä tappoin. Tolle vaan yhtäkkiä. Eiks ollut helvetin hieno pelinen? Mutta joo. Kiitoksia. Palataan. Teemme näin. Jollekin astialle. Yes.